Hiipä hei, arvoisa YouTube! Nyt meillä olisi säätövideota hieman. Meidän pitäisi vaihtaa olohuoneeseen, niin kokonaan sähköjohto. Tulee tämmönen Litlistä tosin hankittu, mutta tuleepa kuitenkin tämmönen jatkojohto. Ja tässä on ilmeisesti kahdeksan paikkaa, ja tää sitten pystyy vähän enemmän, vähän isommille vehkeille pystyy antaa virtaa sitten tavallaan yhdestä tämmöisestä. Tässä on mainitaankohan tässä nyt jossain. 3500 wattia voi mennä tämän läpi. Ja yleensä tuommoisessa tavallisessa kaupasta hankitussa, tai hankitussa jatkojohdosta, niin siitä saa semmoisen joku 2500-2800 suunnilleen. Niin tää on vähän luotettavampi sitten näihin televisioihin ja muihin tuommoisiin paljon virtaa kuluttaviin laitteisiin, mitä nyt yleensä olohuoneissa on nykypäivänä. Konsoleita on ja ulkoisia kovalevyjä ja kaikkea tämmöisiä näin, niin laitetaan ne nyt sitten tohon noin. No nyt siellä on kaksi semmoista halvempaa kaupan jatkojohtoa, mutta mä en oikein tykkää niistä, niin saadaan vähän turvallisempaa johtoa siihen sit kiinni. Joo. No niin, tosta nyt näkyy minkälainen viritelmä. Melko pelottavakin viritelmä mulla täällä television alla on, että siinä on kaksi tuommoista. Meneekö siihen nyt 5 vai 6? Toiseen taitaa mennä 6 ja tähän toiseen sitten 4, mutta niin kuin näkyy, niin yksi paikka jää kokonaan pois, koska siinä on noita muuntajia vaan. Siinä on Xboxin muuntaja. Siellä on ihan oikeasti tuuletin sisällä, mutta olkoon. Niin laitetaan teidät tohon, jos se vaikka jotain kuvaisi. Kyllä kai se tarpeeksi. Niin, tää hommahan alkaa sillä tietenkin, että otetaan noin sähköt noin irti ja sitten otetaan se vielä noin seinästä otettiin pois. Tässähän oli aika ilkeä toi, että nämä on kaikki niin kuin yhdestä. Tämä on tavallaan tämä pienempi. On kiinni tuolla takana olevassa jatkojohdossa myös. Joo. Mutta se voi olla, että mä toisen tämmöisen tuun pitämään täällä vielä. Tässähän on enemmän johtoja. Mutta mä meinaan myös katsoa, että mitä nämä tällaiset kaikki on. Että mulla ei ole mitään hajua oikeastaan siitä edes, mitä ne on. Niin. Voinko mä jostain luopua kokonaan? Jostain laitteesta. Tai katsoa sit sen sähköt jotenkin järkevämmin. Mulla on tuolla niinku tietokonepöydässä, niin mulla on kaksi tuommoista samanlaista sähkökaapelia, tai kun se sähköjohtoa tai jatkojohtoa, kun toi on nyt toi Lidlin. Et siellä on kaksi niitä ja ne on pelannut vallan mainiosti. Niin luottoa on, kun ne nyt tuli takaisin jossain vaiheessa Lidliin myyntiin, niin minähän sit nappasin ilomielin yhden niistä. Tai no, mulle napattiin sellainen. Mä en täältä Jokioisilta Lidleihin pääsi niin vaan. Noin. Tässä on tää yksi. Täällä on aika paljon pölyä tietenkin, kun en mä tonne viittinyt mennä niin kuin imureitten kanssa tänne näin. Kun näitä olisi pitänyt lähteä nostelemaan ja muuta. Niin siinä vähän niin kuin laiskuus voitti, niin nyt mä saan sitten nuo pölytkin täältä vihdoin pois. Noin. Nyt on kaikki irti. Kaikki on irti ja me voidaan tämä yksi täältä. Tässä muuten varmaan mainitaan, paljon tää pystyy virtaa kantaa. Ei, tässä ei kyllä ole mitään mainintaa siitä. Ah.
Täytyy katsoa lähemmin nyt, joo. Aika heikko kaapelmanakumontti mulla täällä on muutenkin meneillään, että tota. Täytyy nekin jotenkin hienommin katsoa. Joko nippusidettä tai sitten jotain vähän hienompaa tapaa kiinnitykselle, mutta tota. Nyt ne on ainakin poissa kaikki. Niin kuin nähdään, niin pölyähän siellä on vaikka kuinka paljon. Mutta tota, ne me saadaan pois sitten, kun mä oon nää selvitellyt nämä kaapelit toisiin tavallaan niin kuin omiksi ryhmikseen, että mitkä tulee suunnilleen samasta kohtaa pöytää, niin tota, mä yritän laittaa ne sitten samoihin tota, mut joo, en mä teekään sitä vielä, mä yritän ton. Jos mä nyt vaan saisin ne pois tästä tieltä, että mä saan noin pölyt tuolta veks. No ei siellä nyt hirveesti pölyä oo. Ei tää nyt ihan hirveä katastrofi oo. Ainakaan vielä. Tämmösellä lattia pyyhkimellä minä pyyhin ne. Mikä tää nyt sit on? No tämmönen joku sähköinen, mihin kaikki pöly tarttuu. Noin. Sieltä jos nyt suurin osa. Joo, suurin osa on nyt veks. Hyvä. Selvä. Mulla on täällä vähän kummallinen asento. Mä niinku makaan kyljeltäni täällä kameran takana. Mun käsi hilluu siinä. Ja toinen tässä. On siellä jotain pölyjä vielä, mutta ei se mitenkään häiritsevästi niin tuota noin. Niin. Käännetään toi näyttö, niin mä edes näen jotenkin, mitä te katsotte, jos katsotte. Joo. Olisiko jotenkin tuolla tavoin. Mulla on hyvä, kun mulla on nyt tässä tää vakain käytössä, niin tota, tää kääntyy vähän tälleen hitaasti. Se on aika hienon näköinen. Ikään kuin oltais veden alla tai silloin. Mutta joo. Käytössä siis tosiaan joo toi tota Canonin zoomikamera. Jälleen. Mä käytän sitä hirveän harvoin, kun se vaatii valoa, että siitä saa millään tavalla järkevän näköistä kuvaa, niin täytyy olla tosi kirkasta. Ja siinä ei pysty käyttää salamaa silloin, kun kuvaa videoa, niin tota, siksi se on jäänyt vähän niin kuin toisaalle. Mutta hyvä kamerahan toi on niin kuin tolleen ulkokäyttöön varsinkin, että silloin se riittää sitä valovoimaa, niin tota, se on ihan jepa. Okei, tää olisi niin kuin. Tämä on tuo televisio. Nämä on jotain kovalevyjä varmaankin. Tai sit se on toi USB-hubi, mikä mulla on tossa Xboxissa. Mä en sit tiedä, miten hyvin mun ääni kuuluu. Mä en viitti hirveästi tässä huutaa, kun mä oon lattiatasossa, mutta tota. Mut. Tämä on tuo teatteri. 3D. Surround 51 toi on. Ja sit nämä on jo noita hupeja ja tota ulkoisia kiintolevyjä, nää muuntajat. Eli näitä mä ikävä kyllä joudun vieläkin käyttämään. Se on iso harmi. Olisi hyvä, kun pääsis niinku. Kun olisi siis semmonen muuntaja, mikä pystyisi ottaa enemmän kuin yhden laitteen kerralla, mutta nää nyt on tätä, mitä nää on. Ei oo hirveen hyvä laatusta. Itse asiassa tää on toi lakia, mikä mulla on nyt vähän mokailukki. Jos tota välillä, niin tota oiskohan tässä. Se on varmaan tästä muuntajasta kiinni. Tää on aika tämmönen. Aika on tämmönen, joo. Aika on tommonen, joo. Sitten täällä on hyvä, kun tää menee näitä audiokaapeleita, niin se on vähän tyhmä. Mulla niitä menee. No ihan periaatteessa noi takakaiuttimet, mitkä mulla on, niin ne on langattomia, mutta ne menee siihen langattomaan pisteeseen kaapelilla. Ja se periaatteessa tarkoittaa sitä, että se langaton piste ei tarvitsisi olla siinä, missä se on se
se tota noin, niin itse niin kuin toi vahvistin, vaan se on niin kuin langaton vasta. Mutta ei ne ole niin lähellä toisiaan kuitenkaan, ne on niin kuin huoneesta, niin kuin, ne on kummassakin reunassa. Niin se on nyt ihan sama, mihin nämä johdot vetää. Että ei sitten nyt hirveästi mulla ole hyötyä. Ja mä saan ne tällä tavalla vaan ne johdot piiloon, kun mä vedän ne tälle puolelle, missä on itse se yksikkökin sitten. Niin. Siksi ne on täällä, mutta ei se ole hyvä, että ne on täällä sähköjohtojen kanssa yhdessä, koska ne voi saada aina siitä vähän niin kuin häiriötä, mutta kyllä mä nyt toistaiseksi niin uskallan ne tossa pitää, ettei ne ei ole ainakaan vielä tullut mitään ääniä, mitään pauketta ja poksunoita, niin, olkoon minun puolestani edelleen siinä. Joo, tossa on siis toi lakie. Vai onko se läsi? Miten se nyt sanotaan? Mikä jokkaks on tässä? No, anyways, kuitenkin samanlainen. Joo, ja kaapelmanagmentti. Se yleensä aina kun mä teen tän ekan kerran ton koko pöydän, niin silloin on kaapelmanagmentti hienossa kunnossa. Mut sit kun ruvetaan lisää laitteita, niin ne vaan tökätään. Ei niitten kanssa jaksa silloin säätää, kun ne haluu vaan äkkiä käyttöön. Se on vähän niinku tyhmää, mutta I am only human being. Joo, toikin on joku niistä. Ei tämän kaapelmanagmoinnin tarvi hirveän hieno olla, kun nämä kuitenkin jää laatikoiden alle, mutta olisihan se silleen kiva. Olisihan se silleen kiva, että siinä nyt jotain olisi, mutta nimenomaan jotainhan siihen nyt tuleekin, että se nyt on suunnilleen sutkot sinne päin. Sutkot sinne päin, tämä on sitten toi Xbox. Xboxi. Jaa, se haluaa noista kaikista eroa. Eli miten se on? Se on näin. Ja sit se tulee vielä. Meneekö jonkun yli vai ali? Miten se sen tekee? Ei, nyt se on. Joo, se on niinku Xbox, se ei mahu. Okei, sen ei tarvikaan mahtua. Alright. Joo. Olkaamme tyytyväisiä. Karkkikin löytyy. Ihme, ettei tule elukoita. Puolikas tommonen. Toi on semmoista narujutusta. Niitä hyviä. Joo. Vai näyttikö se, vai oliko se joku jostain, vaan joku muovipala. En tiedä. Joo, ja yksi näistä muuntajista on myös sitten toi LED-nauha. Ja täällä on näitä kotiteatterisydeemin juttuja. No niin. Ja nyt kun me ollaan saatu tonne vähän tiloja, niin sitten me ruvetaan suunnittelemaan tätä Little ihmettä. Mä nyt on täällä. Mä en oikein tiedä, miten päin tätä pitäisi nyt kuvailla, mutta siis olisiko se vaikka noin? Joo. Niin. Värit on sitten vähän mitä sattuu, mutta mitä sitten? Tuon pitäisi toimia tuon fokuksen eli tarkennuksen automaattisesti jotenkin. Mutta se on vähän hidas. Kyllä se tulee sieltä, mutta malttia. Aha. Tää ei kyllä lähtenyt niin helpoin sitten. Noin. Kyllä. Powerfix SDLP 0813A on tämä malli. Vau. Wow. Joo. No siis kun tää on vähän tämmönen niinku parempi
jatkojohto, niin kai se voi mainita. Kai se on niinku sit silleen hieno. Tuossa on muuten näitä, mitä me voitaisiin käyttää Kapermanagh-mainittiin sitten, joo. Tässä on 3 metrin johto. Se on ihan turhan pitkä tähän. Mutta täällä menee tässä näin tässä ympärillä. On niinku tällaiset urat. Miten se nyt näkyy? Tämmönen ura niinku kummallakin puolella. Niin sitä kaapelia voi vetää sitten sinne. Ja miksei myös laitteidenkin kaapeleita voisi vetää silleen, että niinku ylimääräistä jää. Että tää on ihan jepa juttu. Arvostan. Arvostan myös tällaista ajattelua. Eli me laitetaan se noin. Se menee niin kuin noin. Paljon tässä nyt näitä on näitä paikkoja? Mä sanoin aikaisemmin 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Kyllä niitä 8 on. Kyllä niitä on. Mutta yhdessä on tommonen hemmeti. Tämmönen. Siis kiva erotella näitä. Se on tarra. Itse asiassa se ei ole edes tarra, se on semmoinen pahvi, mutta ei se niinku, sitä ei saa nyt niinku millään pois. Ollaan kekseliäitä. Hä? Työkalu. Tekin näette, kun mä revin sitä. Se on muuten märkä, mutta niin, no. Ei tää nyt tee kyllä niinku. Lähtikäs posko. Ihan normaali juttu sielläkin on, että se on vaan tommonen joku. Meillä on lapsisuoju tässä näin. Joudut käyttämään vasaraa, kun haluat laittaa johdon kiinni meihin. Aha, ja nyt mä sain tänkin. No, me saadaankin sitten toi toisinpäin toi. Eli tälleen näin. Nää vaan niinku kiertää tähän ympärille. Enempää ei tarvi varmaan. Se olisi niinku noin. Joo. Se on aika pitkä. Olisiko tää semmonen joku 1,5 metriä? No, mä tiedä mitä tää on. Jos tossa olisi 20, 40, 50, no joo. Varmaan semmonen joku 60 senttiä joo. Joo. Sitten, noin niin. Pitäisikö toi Kapermanagh-muotti tehdä kuitenkin ensiksi? Kokeillaanko sitä? Minun pitää miettiä taas, että missä se mikki on tässä näin, mutta se on niinku heti tässä, se on niinku yläpuolella. Se on, täällä voi suhistua, noin. Joo, tarkennusvalo kyllä niinku peittyy, eikö itse asiassakin on tossa sun. Mä en tunne näitä laitteita ollenkaan. Kaikkea pitää olla. Kaikkea pitää olla, juu. No niin. Noin. Otetaan nyt nämä ohuet kaapelit tästä ensiksi. Laitetaan ne niinku omaa ryhmää. Koska nehän tulee kaikki samasta paikasta. Vähän tuetaan sit sitä hommaa tällä. Sitten me saadaan, no te ette nyt nää, mutta no joo, mä laitan mippusiteillä kiinni näitä vähän sen. Ja sitten me saadaan tähän viereen, nämä on sen verran pitkiä nippusit, että me saadaan viereen toinen ryhmä kaapeleita. Mikä on aika hieno. Se on itse asiassa tossa. Me saadaan tähän näin Xboxin ja sitten television
kaapeli, mutta niin me voidaan itse asiassa tuolla laitetaan tulla tuolta pienten kaapeleiden alta. Mennään se niiden yli noin. Niin ollaan Xboxin kanssa sit samalla viivalla. Noin, okei, hyvä. Selvä se. Ja sit mä puhdistan vähän tuolta toiselta puolelta. Voihan mä teidätkin siihen kääntää. Siinä on pölyä aika hyvin, aika hienosti, aika reilusti. Otetaan nekin nyt sitten pois. Suurimmat poissa, niin kaikki on hyvin. Eiks näin? Nyt on kyllä housussakin. Alright. Sitten, niin ihmeessä mä nyt hävitin sen. Hämmätin, niin se on jatkojohto. Nyt täytyy miettiä. Kyllä mä joudun ikävä kyllä ottaa täältä yhden sivun auki, että toi yltää tonne seinään sitten. Eli tähän jää niinku kaksi. Mutta joo. No niin. Nyt aletaan olla niinku siinä lähellä sitä, että tää saadaan tänne asetettua oikeaoppisesti. Tää ei ihan mahu tähän väliin, mikä on aika harmi. Se. Nyt ei mene sit enää Ikea-kalusteet niinku ajateltiin aluksi, kun ne hankittiin. No joo, en mä silloin kyllä tää johtoja ajatellut. Nää hankittiin, kun ne oli halpoja, ne maksoi vitosella. Sillä tavalla mä sain halvalla ihan tarpeeksi hyvän näköisen TV-tason. Okei, näin. Ja sitten tämän kaapeli tulee täältä ja se pitää vetää kaikkien alta. Kaikkien alta sitten taas tonne seinään. Kyllä tätä aika paljon on nyt. Sitä jää ton yhden laatikon alle. Ai niin, tässä on muuten mielenkiintoinen tää. Mielenkiintoinen tämä pistoke. Tässä on sitten tämmönen, kun se on seinässä, niin siinä on tommonen repimiskahva. Sen saa käännettyä tuohon noin. Mä jouduin tuolla makkarissa tekemään, kun mä laitoin kaksi näitä niin kuin samaa pistokkeeseen seinään. Niin mä jouduin vähän viilaamaan siitä palan tästä, että ne meni vierekkäin silleen, niin kuin, että toinen tulee yläpuolelle. Tää on pelkkää tämmöistä kumia, muovia, niin sitä voi kyllä niin kuin ihan huoletta sit vähän niin kuin viilata, jos tilaa tarvii, kun se on aika paksu. Niin. Ja sit se laitetaan tonne. Noin. Ja sit tällä puolella täytyy tehdä ihan sama juttu. Eli kaikkien kaapeleiden alapuolelta. Mitäs toi nyt on mennyt noin?
Nyt katsotaan ensinnäkin, että se mahtuu tänne. Joo, se mahtuu hyvin. Se mahtuu hyvin sinne ja saadaan kaapelit vielä tän antennin, kaiuttimen jalan alle. Siellä on semmoinen sopiva väli kaapeleille. No. Noin. Se on nyt siellä seinässä. Ja kun näkyy ja... Sitten me ruvetaankin miettimään näitä kaapeleita taas. Joo, kyllä mä oon vähän vältellyt tätä hommaa. Tää on mulla nyt jonkun aikaa tässä jo ollut, mutta ei tää nyt oo mistään kivoimmasta päästä, kun tää asentokin on niin vammainen, kun tässä pitää työskennellä, niin No. Tonne taakkeen nyt jää tuonne pieni koulua, se on ihan hyvä, sinne saa niinku kaapeleita tungettua. Mut sit taas toisaalta, kun mä oon laittamassa tähän semmosen kangaskorin, niin tää nyt hirveesti voi niinku jäädä kyllä. Niinku ehkä tän verran just voi olla tälleen. Joo. Mut siihen se sit kyllä jää, että... No. Taas kiristää tää nyt niinku tän. Tätä nyt kyllä jäi aika paljon. Tätä kaapelia tuolta seinän vientiin, mut sitten ei kuitenkaan. Et ei se enää niinku ylety sieltä kokonaista kierrosta tekemään elämää. Ei millään. Tämä on kyllä harmi. Joo. Kyllä se siinä on, miten se on. Se ei siitä mitenkään hienommin mene. Niin laitetaan se tonne just tänne aukkoon, mikä tohon nyt jää. Noin. Ja sitten me voidaankin aloittaa näiden laitteiden laittaminen. Katsotaan, että se toimii. Ei tuu hajoja eikä tuu savuja, niin voidaan olla tyytyväinen. Ihan tosiaan tosi tiukalla, kun siinä on se lapsilukkosysteemi, että... Mutta joo, siis tosiaan siis on todella tiukalla. Mielellään käyttää vasaraa ihan oikeasti, ettei ole minä vitsinä sanottu. Tää on kyllä semmonen... Varsinkin tuo tietokone, kun ne on tämmösiä möhkäleitä, niin näitä voi hyvin vasaroida. Näitä mä yleensä vasaroinkin. Ja silloin kun mä laitoin nää tonne makkariin, niin silloin kyllä käytin vasaraa. En ruvennut käsiäni telomaan vaan sen takia, että mikäs tää kaapeli on? Tää on vaan... Toi on vaan hurjammin. Niihin ei tarvi koskea jo. Hyvä. Pitäisikö tää nyt laittaa sit näin päin? Vai mahtuisiko se? Joo, laitetaan näin päin, kun tuolla on tilaa. Noin. Onks mun...
oliko se justiin televisio? Eikö televisio? Eikö Xboxi tulee nyt sitten? Nää nyt ei mene siinä järjestyksessä, kun ne on pöydällä, mutta tota, laitetaan ne nyt. Koska toi tila, mikä tänne jää, niin se nyt mahdollistaa sen, että tota, se kaapelin managmoinnin ei nyt tarvitse olla niin kaunis. Tänne meinaa jää just silleen hyvin kaapeleille tilaa. Mut se on tietenkin, että ne pölyttyy. Mut mitä sitten? Pölyttykö perkele? No niin, ja sitten tää tulee tää muuntaja helvetti, jonka mä nyt sain jotenkin sidottua, mutta eihän tää nyt ole millään tavoin riittävä. Me joudutaan sitomaan vähän lisää. Ehkä jopa noin paljon. Sidotaan lisää. Ton verran sidottiin nyt noita. Okei. Mä näyttää, että mun kaikki ja... Mut, siis oikeesti... Ei täällä oo mitään missään. Nää mahtuu kaikki. Eihän mä nyt tietenkään laskenut paljon näitä. Nyt puuttuis mun jotain. En mä mistään laitteesta mitään oo jätettänyt. Ei valiteta. Ei valiteta missään nimessä. Ei valiteta missään nimessä. Tää on tämmönen paska. Tää on sit taas sit tämmönen hyvä muuntaja. Tämä niinku mahtuu vielä. No. Noin. Ja sitten. Niin. Siis. Kuka näitä muuntajia suunnittelee? Kun ei oteta asioita huomioon. Mehän nyt meinaa peittää, meinaa tuosta viereisen paikan. Tietenkin jatkojohdotkin voisi olla pidempiä. Jotta, tota, tai välit voisi olla pidempiä, mutta... Onhan se aina vähän näin ja noin. Näin ja noin. Niin joo, tää halusi mennä noin päin, mutta... Entäs jos mä laitan sen nyt näin päin, mahtuisiko se sinne silleen jotenkin luonnottomasti? Ei. Siis... Se vie sieltä kokonaisen paikan. Muuten nämä kaikki mahtuisi vallan mainiosti, mutta se tekee noin. Mistä te ootte? Mä yritän kuvata silleen, että mä taas näen. Että se varastaa tuolta ton paikan. Tuon paikan. Se nyt vähän huonosti siihen tarkentaa, mutta se niinku peittää sen. Varmasti tuttu juttu jokaiselle, mutta... Hyvin on ärsyttävää. Eiks niin? Siis oikeesti jääks tää nyt yhdestä kohdasta niinku... Yhden takia tämä nyt niinku kusee. Voi jumalauta. Voi jumalauta. Kyllä. No itse asiassa toi laki on kyllä hajalla, että tota, me voidaan jättää tää laki pois, kun se on tuota noin niin rikki, niin se voi jäädä tänne nyt niinku odottamaan korjausta. Ja sit meillä on tämä viimeinen taitaa olla Sandbergin tota noin niin, boksi. Noin. Nyt ne on kiinni.
Kaapelit on rumasti, mutta jollakin tavalla organisoidusti. Se on semmoinen hallittu kaos täällä nyt meneillä. Se on hallittu kaos. Mun pitää uusi USB-kehikko kehittää nyt jo tohon Xboxiin, missä mulla on se lakia. Vai leisi? Eiku, niin. Mä en muista yhtään, mitä se pitää sanoa. Se on niitä rikkaitten bokseja, rikkaitten kovalevyjä. No joo. Sitten... Nyt tapahtuu sit se totuuden hetki, kun me pistetään tää päälle. Käykö liekki? Olemmeko valmiit? Kaikki on hyvin, kun palaa valo. Televisiot käynnisty. Noin. Kautta laittaa Xboxikin päälle. Juu. Virta riittää. Mulla on noita niinku kellarissa kassillinen. Joo. Tämmönen säätövideo siitä nyt sit tuli tai tästä. Että olen tyytyväinen. Toi lakien kehikko pitää kyllä repiä tosta nyt sit pois. Siellä on vaan 500 gigaa ja siellä on pelejä, ettei sillä nyt se ei oo niin. Voisi ostaa siihen ihan suoraan jonkun ulkoisen levyn omalla kehikollaan, niin ei tarvitse leikkiä, mutta toi on vähän kyllä, että koska noin muuntajat niin vie niin älyttömästi tilaa noitte. Ja tosiaan tosta jää yksi paikka kokonaan hyödyntämättä sen takia, koska noi syö niin paljon tilaa noin muuntajat, että ehkä yksi jatko, tavallinen jatkojohto siihen voi laittaa, ja se kyllä sen kestääkin, että se ei ole niin, se ei ole kyllä sit niin iso ongelma siinä kohtaa. Joo, mutta ei mulla tässä nyt sitten tämän säätövideon kummosempaa. Näittepähän se, kuinka laitetaan jatkojohto. No. Teknistä sisältöä on toivottu, niin sitä nyt vähän tuli. Minä olen toivonut. Okei. Hei hei.